No niin, Apulainen Toni Virtanen, uusi Kuutio-albumi on nyt ulkona ja pöytä on koreana Helsingin X-levykaupassa. Mistäs moinen? No, sehän on tämmönen 10. levy. Sehän on hyvin semmoinen vanhemman valtiohenkilön ikä jo. Niin me ajateltiin, että mikä se nyt olisi sen hienompi tapa sitä juhlistaa kuin juurikin kakkukahvit. Ainoa mikä jäi puuttumaan oli viiri. Muuten tämä olisi täydellinen. Tarjoilu tietysti paranee tässä vuosien mittaan, että 10 on mun mielestä hyvä vetää tämmöiset kakkukahvit ja 20 kohdalla pidetään sitten hirvipeijaiset. Luomuhirveä ja tofuhirviä niille, ketkä eivät arvosta metsästystä. No niin, te voitte kohta julkaista sitten jonkunnäköisen kokkaus-DVDnkin kaiken jälkeen. Juu, ja siis ylipäätään tällainen niin kuin catering-palvelu kautta pitopalvelu yrittäminen alkaa kiinnostaa tämmöisen jälkeen. Saako Lonkalta mieleen, että mitä kaikkia ennätyksiä olette Suomessa rikkoneet? No ainakin meillä on suurimmat henkilökohtaiset ilmavoimat, mitä millään bändillä. Ja me ollaan myös hajotettu eniten lentävää kalustoa. Ainakin kappalemääräisesti eniten. Ja tällaisia asioita on tullut oikeastaan niin kuin mietittyä, että sitä niin kuin, nytkin meillä itse asiassa olisi tästäkin tullut kultalevy jo vaikka kuin pitkän aikaa sitten, mutta tässä on nyt vähän ollut sellainen, että miettii vähän muita asioita, niin ei ne oikeastaan ole itselle enää mitään merkitystä. Et ekan kultalevyn jälkeen niin se on aika sitten sellaista, että niitä menee ja kun ei oikeasti kultalevyt ei tule keikoille, eikä kultalevyt tule sanoa, että vitsi teillä on kova bändi. Että ne on vaan semmoisia pläjäytyksiä. Että ihan se kiva, että niitä on, mutta sitten löytyisi vielä 18 lista ykkössinkkua. Täysin. Ja siitä mä oon itse asiassa aivan sairaan ylpeä, koska se on kyllä paljon. Ja siinä menee muutama vuosi, että kukaan ton rikkoo. Ja se on oikeastaan mulle sellainen, että jos näistä ennätyksistä nyt puhutaan, niin mä oon sitä mieltä, että se on mun mielestä kovin juttu oikeastaan tossa. Ja se on ihan, kun sitä ei, niin kuin yhdeltä levyltä ei pysty repiä kuin sen 3 sinkkua, niin tollanen tulee pitkällä uralla ja se kertoo myös siitä, että me on ilmeisesti jotain tehty oikein. Nytkin kun katsoo tuota jengiä, mitä täällä oli, niin siellä oli semmosia punk- ja peikkotyttöjä. Ja se, että silloin kun me aloitettiin, niin meillä oli samanlaisia peikkotyttöjä yleisössä. Ja niitä on vieläkin, että ne uudet ihmiset löytää meidän bändin, niin se on mun mielestä kovinta, mitä voi tapahtua, koska se kertoo siitä, että mun mielestä me tehdään edelleen ajanmukaista musaa ja se on aika hyvää ja jengi jaksaa lämmetä siitä, koska mä arvostan tosi paljon sitä, että nuoret jaksaa innostua tästä ja se on mulle henkilökohtaisesti todella tärkeää. Mikä on semmoinen juttu tai saavutus, minkä sä haluaisit seuraavaksi tehdä? Kyllä mä haluaisin, se ei liity bändiin nyt mitenkään, mutta mä haluaisin, että saada sen lentolupakirjan nyt suoritettua. Itse asiassa me ollaan Sipen kanssa lentokurssilla. Ja sitten meillä on Suomen eniten pilotteja per bändi. Ehkä pois lukee joku Finnairin firmarock-yhtye, siinä varmaan on enemmän, mutta katso, sit me voidaan mennä täysin omavaraisesti lentää mihin vaan. Kelaa sitä, se on hienoa. Bruce Dickinsonkin kalpenee. Sitten ne voi lentää yhdellä DC-10, me tullaan 2 perässä.